Nimi on Janne Viljamaa, 52V. Toinen kaus Helsingin palloseurassa ja viime vuonna oli B-junnujen mukana ja nyt tänä vuonna nyt sit miehissä, että oma pelaajatausta on Käpylän pallosta, Käpän kasvattaja ja sitten valmennusura on semmoinen 16 vuotta, että miesten kakkosta ja miesten kolmosta muutama kausi sitten ASM 6-7 kautta. Millainen joukkue teillä on tällä hetkellä kasassa? No tällä hetkellä joukkueen runko on säilynyt aika hyvin viime kaudelta, että viimekautiset pelaajat jatkaa, muutama on jäänyt pois. Tilalle haetaan edelleen pari-kolme vahvistusta, mutta sitten täytyy sanoa, että sitten on myös tuolta ehkä junioriputkesta, niin sieltä on ehkä pari-kolme sitten taas tulossa tilalle. Että minkälaista futista sä haluaisit, että tämä joukkue pelaisi? Hyvää ja viihdyttävää totta kai. Liikkuvaa ja aktiivista pallonhallintapeliä, mihin Hopsi tulee pyrkii ensi kaudella. Joukkueen pelitapa pohjautuu tämmöiseen Hopsin niin sanottuun omaan pelitapaan, jota junnujoukkueessa on jo vuosi pari ajettu sisään. Nyt ekaa kertaa sitten tänä vuonna tuodaan se tähän edustuksen mukaan. Ja se on sillä tavalla yhtenäinen, että kaikki joukkueet pyrkii pelaamaan samalla tavalla ja se myös helpottaa nuorten pelaajien sisään ajamista esimerkiksi meille edustukseen. Onko teillä joukkueen sisällä puhuttu jo ensi kauden tavoitteista? No joo, ollaan puhuttu ja kyllä varmaan jokaiselle, joka tähän sarjaan osallistuu, joka joukkue, niin varmaan kaikki haluaa lähteä voittaa jokaista peliä. Kyllä semmoista tavoitetta on ollut, että toivon mukaan Hopsi nähdään siellä ihan kärkikahinoissa. Täytyy muistaa, että lohko on kyllä suhteellisen kova, että siellä on Vantaalla pari hyvää jengiä, Porvoosta tulee yksi ja Espoostakin tulee, että lohko on tosi kova. My name is Ramiro, I'm from Madrid, from Spain. I'm 24 years old and I have been playing my whole life football. I reached in junior level like the National League in Spain and I have been starting to be a coach since I was 17 years old. And I met Johnny Knutin and the Valmennus Palika of Hopeas in Vierumäki when I was studying there. And then he offered to me to have a chance as a football coach in Hopeas. I was last year already as a head coach of Nola Kutura and Nola Seiska, and now I'm the assistant coach in Edari. And what is your first impression of the team? The first impression is really good because when the attitude is the base of everything, then you can work whatever you want. So the coaches are really motivated to teach the new style of playing, but the players has the attitude and the motivation to learn. So that's the best possible situation to go forward. What are your goals for the upcoming season? My personal goals are to learn a lot, because I think it's a really good opportunity to me for learning how to be in a good team who is playing in a Kolmonen division. And for the team, we have programmed ourselves to have our own little targets, like how many goals, how many points, how many victories. And now it's in our hands. If we fight for it, if we work hard, and if we are with this motivation that everyone's showing right now during the whole season till October, then I'm sure that if we get those little goals, we will achieve bigger ones.